No niin, se on sitten sellainen juttu, että täältähän ei pääs mitenkään silleen tyylikkästi pois. Ja sitten me ollaan jo sen ikäisiä, että ei tätä jaksa. Joten me soitetaan nyt meidän viimeinen biisi. Ja sit se, no joo, we all know how this shit goes. Hyvänneksi meillä on enää yksi kappale jäljellä. Joten soitamme sen viimeisen yhden biisi. Se kertoo ihmisistä, jotka eivät osaa kerros pukeutua, vaan kulkevat mieluummin miekkatanassa pitkin pohjoisia harroja, en tiedä miksi. Partioaitta on ihan lähellä, varustaudu asianmukaisesti. Koska heillä on ostettu TV-shopista tämmöset kimmerialaiset karvasäädöskynät sekä Demon Blade trademark ching. Hyvä keittiössä myöskin. Leikata sillä mitä tahansa. Hyvä näin! Se on pitemmittä puheita, illan viimeinen biisi. Warrior Sound!